Mä teen nyt kukaan varustepostauksen melkein kaikista sen tavaroista, niistä joita sillä käytetään. Eli tässä on tää loimi, mitä käytetään melkein aina. Eli tässä on hyvät mahavyöt ja sitten tuossa edessä kiinnitykset, sitten siellä on häntäremmikin. Se ei ole nyt kiinni. Ja sitten tuossa on tällainen söpö kruununkuva, missä on vähän timantteja. Mutta tällainen. Tätä käytetään siis tosiaan aina kuivatuksessa, jos se haetaan tarhasta. Tossa on vielä muutama loimi. Ja tää on nyt tää, mitä näistä ehkä eniten käytetään, tää vihreä ulkoloimi. Vuoreton. Tuolla on joku merkki. Mä en ole ihan varma siitä merkistä. Tää on koko 85. Tällainen vihreä. Ja sitten tässä on vielä viimeinen tällainen joku flissi, joka on nyt ihan sikalikainen. Ja siinä lukee tällainen juttu. Ja tätä ei käytetä melkein ikinä kanssa, koska toi toinen on parempi. Tässä on nää sen ehkä yhdet parhaista riimuista. Nää on varsakokoa, mutta näissä on silti hyvä tää lukko. Ja näissä on pinkit pehmusteet. Ja nämä on tosi söpöt ja hienot ja aika hyväkuntoiset, niin näitä ei varmaan hirveästi käytetä täällä tallilla. Enemmänkin ehkä jossain kisoissa sitten. Näitten merkistä tai koosta ei ole mitään hajua. Nämä on tosi kuluneet ja tosi harmaat ja likaset. Repee vähän joka paikasta, että näitä ei käytetä enää ollenkaan. Ja näissä ei ole täällä minkäänlaista avaussysteemiä, jonka takia näitä ei myöskään käytetä ollenkaan, että todella huonot. Sitten tällaiset varsariimut. Näitä ei varmaan tulla kauheasti nämä koska nämä on tosi kuluneet ja sitten näissä ei ole täällä ollut tällainen solki. Niin ne on vähän epäkäytännölliset. Sitten lilat karvariimut. Nämä on tosi likaset. Ei kovin vanhat. Ja näitten koosta tai merkistä ei ole mitään tietoa. Täällä on hyvä tää lukko. Mutta sitten se saa nää tosi helposti päästä pois. Et sen takia näet en hirveästi tykkää käyttää. Tämmöiset riimut. Eli nämä on settiskokoa olevat. Näissä on hyvä tää lukko. Ja nämä on ihan hyvän kokoisetkin silleen, että nämä on ollut nyt niiden ehkä käytössä. Tällaiset oranssit. Sitten on nämä upouudet, jotka mä ostin sille joululahjaksi. Tällaiset. Ostin Agrimarketista tosi söpöt pinkit Kimalle riimut. Tässä on vielä tää uusin naru, jonka sain Jennalta. Tää on ainakin näillä näkymin tosi hyvä. Tää on Lamisillin naru. Tää on tosi hyvä ja hieno pinkki. Tässä on tämän Ponin satula. Tää on tällainen vähän niinku muovinen tavallaan. Tällainen aika huono. Ei sen tarvitse olla mikään hyvä, kun ei sitä käytetä melkein ikinä. Ja sit sillä on huopa, jonka mä ostin sille. Toin sen tänään. Tällainen söpöpinkki. Tässä on tosi vanha huopa. Tällainen punainen, missä on tällaiset siniset reunat. Todella pieni kokoinen ja sitä ei enää varmaan hirveästi käytetä, koska tää on tosi kulunut ja likainen. Tässä on Bonin suitset. Nämä on aika kuluneet ja huonot jo, kuten näkyy. Ja ehkä jossain vaiheessa uudet, jos vain saisi, niin olisi kiva. Näissä on ihan tavallinen musta otsapanta ja nämä on ihan ok. Tuollaiset kuolaimet. Ja sitten niissä on tällaiset ohjat. Niitä ei käytetä melkein ikinä. Ja sitten niissä on tällaiset pikalukot. Sitten ajotarvikkeet, eli tässä on ihan tavalliset valiot. Nämä on ihan hyvät ja aika likaiset nyt kyllä, mutta niissä on ihan normihäntärämmiä sellaiset. Ja sitten siinä on tällainen pinkki pehmuste. Aika hieno. Tosi likainen kyllä sekin. Mutta on hyvä. Tässä on vielä kassi, jossa on kaikki ohjat noihin. Ja sitten toi rintaremmipehmuste ja sellaiset muut ajotarvikkeet. Sitten siellä on muistaakseni vielä heijastin rintaremmi.
Sitten olisi harjojen vuoro. Silloin näitä ihan sikana. Ja tuossa hyllyllä oli tällaisia muutama ylimääräinen. Tässä on joku tällainen pehmeä harja, tällainen perhosmuotoinen. Ei tätä ole ikinä käytetty silleen kunnolla. Tässä on joku tällainen toinen pehmeä harja. Tosi kulunut. Mä otin sen sieltä pakista pois ja laitoin uuden. Sitten vielä tämä ihana boksi, joka sisältää kaikkea mahdollista. Se on ihan täynnä, hyvä, että menee kiinni. Täällä näyttää aika pinkiltä. Tässä on ensinnäkin tällainen Magic Brush-harja, jonka mä ostin sille joululahjaksi. Tätä ei ole taidettu käyttää kuin pari kertaa nyt. Sitten tällainen pehmeä harja, tällainen joustava. Sitten joku erittäin likainen hikivila. Erittäin likainen piikkisuka. Aika hyvä pölyharja. Tällainen jouhiharja. Aika likainen sekin. Sitten kova harja. Tää on vaan tosi kova, niin en käytä tätä kauheasti. Tämmönen. Sitten on pari pienempää pinkkiä. Pari kumisukaa. Tää on tosi huono. Tällainen kova muovinen. Ja tää on ihan ok. Näillä kädeillä ei vaan kauheasti tätä ole tarttunut. Sitten on vielä joku tällainen pehmeä harja. Tällainen pinkki pieni. Tällainen joku ihan perusharja, jota ehkä käytän eniten. Sitten on pääharja. Ja vielä punainen, erittäin kulunut kaviokoukku. Sitten täällä pakissa on enää jäljellä hiekkaa ja kumppareita. Tällaisia vaaleanpunaisia. Tässä on vielä Ponin liikutusvihkot. Tää on tämän vuoden, alkaa olla aika täys. Tää on sitten ensi vuotta varten. Tämmönen. Sitten Ponilla on jalkoihin heijastimet. Nää on Hortzelta muistaakseni. Koko Poni. Sille tosin isot. Mutta niitä voi kyllä käyttää ja nää on ihan hyvät. Näitä on käytetty vaan pari kertaa maastossa. Mä en nyt sitä toista tähän. Sitten vielä viimeiset jutut, jotka löytyy mun repusta. Mä jätän niitä tänne, eli korvahuppu, punainen. Käytän ajaessa aika paljon ja ohjasajaessa. Ja sitten täällä on tällainen sinioranssi juoksutusliina. Tääkin on aika hyvä. Hyvä ja uusi. Ja sitten mulla on vielä kotona yhdet vihreät pintelit. Mä käytän niitä heti sitten, kun saa vaan patjat aikaiseksi ostaa.